Se on Pokopalta Juho, morjes. Ja viime aikaa on tullut vähän videota, ollut vähän omaa lomaa kuvauksista ja muista, mutta nyt tuli työn alle tällä vähän teitäkin ehkä kiinnostava aihe, eli ajovalojen kunnostus, tai lähinnä noitten ajovalojen hionta ja myllytys, ja sitä kautta valotehon parantaminen. Että mä näytän pari pientä juttua, mitkä voi vaikka tehdä kotonakin sitten, jos haluaa itse puuhastella, niin tässä on muutama vinkki siihen. Eli lähtökohta on tällainen, aika samentun umpio ja no tosi likanenkin. Mutta lähinnä tällaista kellertymää tulee pitkin auton ja umpion pintaa. Se johtuu siitä, kun käytetään lasinpesua ja se ruikkaa ajovaloille lasinpesunestettä, joka sitten reagoi ton umpion muovin kanssa ja kellertää pintaa. Myöskin UV-valo, mikä auringosta tulee, niin se kellertää että ne autot, jotka päivittäin seisoo pihalla, niin niissä näkee useimmin tätä verrattain ne, mitkä on sitten katoksesta valon suojattuna. Mutta lähtökohta on tää ja lopputulema tämä. Ei tääkään tosi virheetön ole, että tässä on umpiossa pian halkeama tuolla, niin sinne on päässyt kosteutta sisäpuolelle ja nyt se näkyy tollasena pienenä pölynä. Vaikea saada kameraan, mutta kuitenkin. Ei nää nyt ihan priimoto muutenkaan, mutta tähän lopputulokseen pääsee, sanotaanko puolessa tunnissa. Vähän riippuen lähtökohdasta, mutta tässä on meillä välineitä, mitä me tarvitaan. Eli vesihiomapaperia. Lähdetään nyt vaikka siitä. Mulla on tässä 800 ja 1200. Mutta pahimmassa tapauksessa eka 600, 800, 1200 ja ehkä sitten 2 tonninen. Ja sen jälkeen ihan perus hionta taahana, 2 eri vahvuutta. Eli paremmin leikkaava ja sitten viimeistely. Ja lopuksi sitten ihan yleisvahaa, mikä sitten saa pienen suojan siihen. Niin saa tällaisen lopputuloksen.
pieni määrä myllytystavaraa ja ei muuta kuin umpionkin. En oo siis mikään ammattimyllyttäjä, että voitte ihan vapaasti kommentoida mitä teen väärin. Sitten katsotaan lopputulos. Ensimmäisen myllytysaineen jälkeen. Se jo huomattavasti parempi on. Sitten otetaan seuraavaa tahnaa. Pienesti siihen ja sama homma uudelleen. Näin. Sitten laitetaan tällaiselle manulapulle on tapana laittaa pieni määrä vahaa ja sitten vaan joku sanoisi tätä puleeraamiseksi, mutta saadaan se myllytystahna siitä pois ja pieni suoja siihen, koska joka tapauksessa vaha lähtee pois, kun sitä lasinpesunestettä tulee siihen pintaan, niin se ei siinä kauaa pysy. Saa ainakin ton myllytystahnan pois helpommin siitä pinnalta. Ja kyllähän tää, jos jälkikäteen ajattelee, niin hyvä olisi teipata nää, mutta tietysti kun on oma auto kyseessä, niin ei se nyt niin justiin se oman auton kohdalla, mutta teipata nää rajat tästä umpiosta ja et jos vesi hioo, niin se hiomapaperi ei missään nimessä osuisi puskuriin ja jättäisi siihen jälkeen. Että siinä mielessä olisi parannettavaa siinä suhteessa, mutta oma auto on aina oma auto, harjoituskohde. Niin. Sitten otetaan hetki ennen kuin se kuivaa siihen ja sitten pyytää pois. Ja näin meillä on lopputulos. Tästä nyt huomaa, että
kaikki mikä tässäkin näkyy, niin on tuolla umpion sisäpuolella, plus että nämä kaikki halkeamat, niin ne on kans siellä umpion sisäpuolella, jotka tulee siitä ajan tuomasta, varsinkin täällä ylempään, niin tuossa tilanteeseen ei oikein enää auta muu kuin vaihtaa sitten umpio kokonaan. Et joihinkin malleihin on saatavilla näitä erikseen, mutta siinä on aika homma irrottaa se linssi tosta umpiosta. Et halvemmaksi tulee vaihtaa kokonaan uudet umpiot. Mutta tälläkin operaatiolla saatiin paljon enemmän valotehoa pienellä hinnalla, kun että oltaisiin vaihdettu sitten uudet umpiot tähän. Niin. Ei kai siinä. Katsotaan seuraava kerta. Ai niin, unohtui sanoa yksi asia noista LED-lampuista. Kun jotkuhan niitä, tai aika monikin laittaa niitä ajovaloihin, missä ei ole alun perin ollut muuta kuin näitä halogeenivaloja. Ja onhan ne kirkkaammat ja paremmin tulee valotehoa, mutta sitten kun sä tuut toisella autolla vastaan, niin se ei olekaan ihan mukava näky omaan silmään. Varsinkin sateella, kun se heijastaa vielä tienpinnasta sitä valoa sun silmiin. Mutta jos sä laitat, niin se tämän näköisiin umpioihin, missä on tämä kalansilmä, niin sanottu kalansilmä, projektori. Koska sitten taas mennään tähän toiseen autoon, jossa tämä polttimo on tuolla. Ja kun sä laitat sinne sen LED-lampun, niin tää koko alue heijastaa sitä valoa ympäriinsä. Koska toi on suunniteltu tälle halogeenille, mutta jos sä laitat LEDin, niin LED tuottaa enemmän hajavaloa mitä halogeeni, jolloin se on kirkkaampi. Mutta tällä projektorilla sitä saadaan rajattua sit kuvioon paljon enemmän. Eli toisaalta ihan hyvä juttu, että se ajovaloteho paranee, mutta sitten sillä toiminnolla saa aikaan asioita päinvastoin.